No lähinnä siitä semmoisesta niin kuin itsenäisyydestä, että pystyisi toimii itsenäisesti ja myöskin niin kuin tehdä päätöksiä itsenäisesti. Että se on jotenkin tässä niin kuin aikuisuuden kynnyksellä vähän semmoinen, että vielä aika paljon mä kysyn ihan niin kuin mielipidet pienempikin asioihin niin kuin vanhemmilta. Just se, että pystyy siitä niin kuin tekemään isompia päätöksiä itse. En mä tiedä, onko siinä mitään järkeä, mutta jotenkin se, siitä mä haaveilen myöskin sitten tässä lähitulevaisuudessa. Mutta sitten myös se, että joskus ehkä pääsis niin kuin laajentaa tätä hommaa sitten ehkä johonkin muuallekin kuin vaan Suomeen. Niin sekin on yksi haave tietysti, mutta se on varmaan jonkun muunkin haave tietysti täällä.